Ja tässä teille perustietoa äänityslaitteesta. Painamalla Hold laite käynnistyy tai sammuu. Valintarulla. Voit selata valikkoja edestakaisin. Menu. Pääset valikkoasetukseen. Rec Level. Säätää kuinka kovaan ääntä otetaan vastaan. Yhdistämällä USB-kaapelin tietokoneen kanssa saat siirrettyä tiedostoja tietokoneeseen. Painamalla Folder voit päättää mihin kansioon tiedostot tallentuvat. Mikrofoni. Kiinnitetään XLR-piuhalla laitteen alaosaan. Kun painat kerran Rec, näet äänitysmittarit. Toisella kerralla painaessa laite alkaa äänittää. Äänityksen voi pysäyttää painamalla neliönmuotoista Stop-nappulaa. Menuvalikosta löytyy erilaisia valintoja. Valikossa löytyvästä File-kohdasta voit kuunnella eri ääniä. Olemme valmiita.